Tafcore Finnish Open 2016 turnaus on jälleen alkanut täällä Mikkelin kauppakeskustellassa. Mikkelin Squash ry:n talkoolaiset saivat jälleen lasikuution rakennettua ja tänään pelataan karsinan ensimmäistä kierrosta. Tafcore Finnish Open 2016 qualification first round match. We are located here in shopping mall Stella in the center of Mikkeli. This is the 26th time of Tafcore Finnish Open and for the fifth time we are playing in Stella. Tervetuloa siis suomalaiskatsojat tähän päivän ensimmäisen otteluun harmaassa paidassa Mikkelin Mirko Muukkonen ja mustassa paidassa Tatu Knuutila. Tällä erää peli 5-3, Muukkonen syöttää. Tunnusteleva erään alku molemmilta pelaajilta. Hieman haetaan tuota omaa lyöntiä ja etsitään vastustajan heikkauksia. Muukkonen syöttää 6-4. Tänään siis suomalaisia tulessa lähes joka ottelussa. Muutama heistä myös vastakkain, eli suomalaisedustuksen saamme vahvasti myös karsintojen toiselle päivälle huomenna. Toivomme loppuviikoksi kaikkialta Suomesta paljon Squashin ystäviä tänne Mikkeliin. Tämä on aivan ainutlaatuinen tilaisuus päästä seuraamaan Squashia koko lasikentältä. Yhden pisteen karkumatkalla Muukkonen, nyt Knuutilan syöttämä pallo käynnissä. Todella paljon on yleisöä täällä Stellan kauppakeskuksen kentän laitamilla. Toivomme näin olevan myös loppuviikon ja tämä on varmasti monille ainutlaatuinen tilaisuus tätä trendilajia seurata. Molemmat pelaajat siis oikea kätisiä. Nyt 7-5 Muukkonen syöttää. Referee of the game, Mr. Oskari Valtola. Sieltä löytää hyvin Knuutila tilaa Muukkosen selkäpuolelta. Lyö crossilyönnin tuonne selän taakse. Koko turnauksen ykkössijoitettu siis Egyptin Shihab Essam Egyptistä ja kakkossijoitettu 7-0. Kakkossijoitettuna Itävallan Agil Rehman. Mainittakoon myös Egyptin Youssef Soliman, joka voitti tuossa muutama viikko sitten junioreiden British Openin, eli arvostetuimman turnauksen MM-kisan jälkeen. Hän nousee seuraavalla listoilla maailman ykköseksi junioripuolella. Hän siis aloittaa oman urakkansa torstaina kello 14.45. Jännittävää ottelun ensimmäinen erä saatu tästä. 8-8 tasatilanteessa mennään. Ja sitten onnistuu Knuutila hyvin tiputuksessa tuonne Muukkosen kämmenetukulmaan. Tärkeää pallo molempien pelaajien kannalta.
crossilyönnillä tuonne rystylle ja sitten tiputtaa rysty etukulmaan. Eräpallo on yltää Knuutila. Mukkonen kahden pisteen päässä. Ja ottaa Knuutila heti ensimmäisellä lyönnillään ensimmäisen erän. 1-0 Knuutila. Second game, Mr. Knuutila leads, one game to love, and serves love all. Ja tervetuloa toiseen erään. Ensimmäinen siis Tatu Knuutilalle. 11-8. Squashissa siis erää. Jokaisesta palosta piste 11. Ja kolmella voitetulla erällä voittaa sitten ottelun. Hieno pudotus Knuutilalta. Mukkosella pallo jää tuonne kentän keskustaan ja Knuutilalla on helppo työ siirtää tuo aivan kulmaukseen. Squashisäännöistä siis sen verran, että jokaista pallosta piste 11. Syöttö syötetään tuolta pienestä ruudusta etuseinän keskiviivan yli aina toisen kenttä neljännekseen. Tämän jälkeen lattiaviivat ja tuo keskiviiva menettää merkityksensä. Ja peliä pelataan noiden yläviivojen ja alhaalla olevan pellin välissä. Pallo saa kerran pompata lattiaan. Tai sen voi ottaa myös suoraan ilmasta. Jos pelaaja oman lyöntivuoronsa aikana kokee, että vastustaja on vaarassa, tuolloin pyydetään LED-pallo ja pallo pelataan tarvittaessa uudestaan tai sitten pelaaja ansaitsee rangaistuspisteen. Mr. Knuutila, 5-2.
Knootila siirtynyt hienoiseen johtoon 5-2 ja syöttää. Knootila siis mustassa paidassa ja sitten virhe tuolta edestä. Muukkonen aloittaa taka-ajonsa. Karsinnoissa tänään siis 8 ottelua. Ja tämä niistä ensimmäinen. Kuusi kolme, Knootila syöttää. Sitten Muukkoselta helppo palautus tuohon aivan pelikeskukseen ja Knootilalla helppo työ siirtää pelivälinen rysty etukulmaan. Toppari ralli tuolla kämmen etukulmassa sitten. Mennään jo rysty takakulmassa. Melko lyhyitä palloralleja tässä karsinan ensimmäisessä ottelussa. Tilalle siis myös tuo ottelun ensimmäinen erä ja hyvissä asetelmissa tässä toisessa. Sitten pikkuposti, jolla Muukkonen harhautuu tuonne kämmen etukulmaan ja nyt jo 9-4. Muukkonen lähtee kartuttamaan omaa pistesaldoaan. Sitten osuu hyvin Knootila tuonne kämmen nikkiin. Sen tuomari kuitenkin katsoo oikeaksi Muukkosen osalta, mutta pikkuposti päättää pallon. Jälleen eräpallo Knootilalle nyt 10-5. Joutuu kuitenkin takalasin kautta palauttamaan tuon, mutta sitten onnistuu pikkupostissaan ja siirtyy 2-0 johtoon. Third game.
Mr. Knutila leads 2-2 and serves. Love all. Sitten ottelun kolmanteen erään Muukkonen lähtee hyökkäämään hyvin tuolta kämmen puolelta, mutta Knutila erittäin nopeasti ottaa pallon ilmasta ja ratkaisee pallon rysty eteen. Sitten Muukkosella jänne poikki mailasta ja uutta pelivälinettä käsiin. Pelaajilla on yleensä aina noita mailoja. Sama malli, sama grippi, sama kilo jänteissä. 3-6 maillaan riippuen aina vähän pelaajasta. Pelaaja itse tietää, että onko lyöntityyli sellainen, että jänteitä rikkoutuu enemmän vai pärjääkö parilla 3 mailalla. Sieltä Muukkonen hyvin rauhoittaa lobilla tuonne kämmen taakse. Ja sitten hyökkää rysty etukulmaan. Tämä oli Muukkoselta hyvä palloralli ja lähtee kartuttamaan tota omaa pistesaldoaan. Knutila siis 2-0 johdossa. Sitten helppo virhe Knutilalta. Muukkosen syöttämä pallo liikenteeseen. Nyt puolestaan helpon virheen tekijänä Muukkonen tasan 3 tilanteessa. Ja 3. Muukkonen nyt pitkästä aikaa johtoon. Lähtee hakemaan ratkaisua tuolta rysty takakulmasta. Pelaat siis yleensä pommittavat tuota takakulmaa joko rysty tai kämmen puolelta. Ja yrittävät saada kaverin lyönnin irtoamaan tuosta sivuseinästä, jolloin hyökkäys on helpompaa. Vasta stoppari Knutilalta, myös Muukkonen lyö stopparin ja saa liimattua pallon aivan tuohon seinään kiinni ja sieltä piste. Nyt puolestaan Knutila saa pallon kiinni tuohon kämmen seinään ja Muukkosen palautus irtoaa ja tulee häntä itseään kohti, siitä rangaistuspiste Knutilalle. Loistava lyönti Muukkoselta suoraan ilmasta tuonne rystynikkiin. Ja Knutila ei tuota saa palautettua. Nyt puolestaan Knutilalta samanlainen onnistuminen myös tuonne rysty etukulmaan. Knutilan syöttämä pallo liikenteeseen.
Knutilla onnistanut tasoittamaan tilanteen 7-7. Knutilla on siis aivan muutaman pisteen päässä otteluvoitosta. Mukkonen puolestaan havittelee ensimmäistä erävoittoa. Ovela stoppari Muukkosen tuohon aivan keskelle kenttää. Normaalistihan pelaajat pelaavat joko aivan tuonne rysty- tai kämmen etukulmaan, mutta aina kun ne aika ajoin viljelee tuommoisia yllättäviä lyöntejä, niin sieltä hyvin pisteitä napsuu. Pitkän pallorallin päätteeksi Knutilla onnistuu tiputtamaan oman stopparinsa tuonne kämmen etukulmaan. Yhdeksän kahdeksan kahden pisteen päässä Knutilla karsinnan toisesta kierroksesta ja hänen syöttämäpallon liikenteeseen. Hyvin taistelee Muukkonen, erittäin hyvä vointisia on molemmat pelaajat, tämä ei kuntopuolesta ole kiinni, kumpi vaan taidollisesti ja taktisesti onnistuu tässä pelaamaan paremmin ja virheettä voittaa varmasti ottelun, siltä ainakin näyttää tässä kolmannessa erässä. Sitten Muukkonen pääsee hyökkäämään Knutilan lyönti. Menee tuonne takaseinään asti, mutta sitten Muukkoselle helppo virhe, kun Knutila onnistuu liimaamaan pallon tuonne rystysivuseinään. Knutilan syöttämää ottelu pallo liikenteessä. Tylysti Muukkonen käyttää pikkupostin tuohon väliin. Vielä yksi ottelupallo Knutilalla. Ja sen hän käyttää.